Rimo täällä ja olemme palanneet aikatauluun. Viikon joukkue, joka on tuore. Oho. VK 11, viikolle 48. Vuosi lähestyy loppuaan. Tää on yleistä vaihetta, kun tässä nyt edellään tämmösiä huolen häivää aikoja, kun sitten tulee joulukuu ja sitten ei ole mitään. Sitten aletaankin jo vähän pikkuhiljaa kasailemaan kohti vuoden joukkuetta ja sitten siitä tulee joku semmonen lässähtävä pannukakku, että kyllä te tiedätte. Tästä joukkueesta, niin tää on ihan tämmönen peruslaatujengi. On täällä sinänsä niin kolmosketjus joku 85 täällä. Ja kaikki pakit on ainakin 86. Mutta tarkalleen ottaen, niin katsoo, täällä on ykkösketjus vasenlaita, oikealaita, mutta Sedin ihan voi pelata sentteen, mutta sillä on 80 aloitukset. Ja se on pelirakentaja. Ollaanko me ihan varmoja, että näin nyt ei sekoittanut näitä keskenään. Mutta Daniel Sedin, Louis Eriksson, Kyle Pouso, kaksi ruotsalaista, jee. Dale Weiss, Justin Applegate, jotenkin käsittämättömästi toinen hutlivä äijä yhtäkkiä 88. Milan Lucic, Lino Marchini, Patrick Reimer, Tomas Jurko. Nyt kyllä täytyy myöntää, että tämän kananaranskalaisen nimi ei kyllä jäänyt päähän. Se oli semmonen kuin Pierre-Luc Dubois. Tyson Bailey, Pavel Zaka, täällä Brent Burns, Kevin Chattinger, Paul Martin, Ryan Murray, Sinan Akdag, Greg Shearer, Martin Jones ja Christian Engstrand. On täällä muuten. Viimeinen Movember-kuorma tuli tällä viikolla. 4/4. Nyt voidaan vetää niistä Movemberista, katso sitten tämmöstä hassun hauskaa yhteenvetoa myöskin. Yhteensä 65 korttia. Me ollaan nyt laskus näiden korttimäärien suhteen nyt ekaa kertaa pitkään aikaan. Ainahan niistä on suuri osa ollut niitä Movemberit, mutta nyt kun Movemberit loppuu, niin noi kääntyy toivottavasti laskuun. Elikkä no ei nyt noita Movemberit on muutakaan katsottu paljon mitenkään ihmeellisesti, mutta silti 5 potkia, 4 merkkivaalua, perus junior flashbackit ja sieltä löytyy joku yksi normi NHL flashback, vihreä, vaalean vihreällä pohjalla. Tässä on tää viimeinen Movember-luettelo 4/4. Perry Grage, Ristolainen, Gaudreau, Folky, Duchesne, Saatsegin, Larkin, Longdowti, Sutter, Price, Rinne, Kamaleri. Noi sijoitukset, niin ne nyt tuli vähän mielenkiintoisesti, että toi Larkinhan nyt on tungettu tonne. Se on niinku yksi Detroitin huonommista äisistä, se on huonommalla kokonaisuudella nyt siellä Larkinista, mutta sehän päivitettiin tänne jälkikäteen tulokkaana, mitä sitä voi edes laskea sinänsä. Kaikille lähtöpisteet, lähtökokonaisuus, kuinka paljon erikoiskorttiversiota tuli viime vuonna. Ja tämä toinen puoli. Halak, Nash, Carson, Jenny, Crosby, Pavelski, Tarasenko, Stamkos, Polsak, Sedin, Ovechkin, Wheeler, McDavid, Dugler, Torpy, McDavid, Dugler. On se viimeisenä, koska niitä ei ole oletusjoukkue. Kokoelmajoukkue ei ole NHL:ssä. 4 Ruotsin liigalaiset, kaikki ihan kauhean huonoja, mutta muuten niin noi keskiarvot. Niin mä tiesin, että tässä tulisi käymään näin. Mä tiesin, että sillä vikalle viikolle ne kuitenkin lataa ne parhaimmat siellä. Ja sit se keskiarvo nousi sen neljän yläpuolelle. Ja muistakaa, siellä oli jotkut ihmeen Larkinit ja nää, jotka madalsi sitä vielä, mutta näin. Tää oli ennustettavissa, että se menisi just näin. Toi koko Movemberin taulukko, mikä tuossa oli, tonhan mä näytin jo edellisellä kerralla, missä oli noin kaikki joukkueille noin. Jokaisesta 4, paitsi tuossa ei niitä Ruotsin liigalaisia ei näy, eli mitä oli Oskar Sund, Jürgen Sundqvist, ja sitten Niklas Torppi, ja sitten viime viikolla oli, nyt mä unohdin sen äijän nimen, Christian Niels Torp, ei kun Christopher, nyt Niels Torppi se oli. Ja sitten tää top 10, mitkä jäi ulos Movemberista peruskorttien kokonaisuudessa, se oli siinä. Movemberilta tuli mitä tuli ja ne nyt merkitään sitten jatkossa noin, kuten näissä, kun katsotaan näitä muita erikoiskorttiversioita, niin tuolla M:llä, mikä näkyy siellä oikealla puolella, niin kuin tämä olisi edellisessäkin videossa. Muita kortteja, mitä tuli, Ketsla, Bobrovski, Sutter, Anderson, Sedin, potkit niistä, Gaborik, Lundqvist, Marlo, Ovechkin, merkkipaalut niistä, Junnu flashbackit oli Boja, Sorali, Kolajakovo ja Burakovski, ne tuli sitten Eiri Ottersista, niillä on miinukset siinä ja statsit siinä, niitä ei sen tarkemmin katota, ne on kaikki niin huonoja muutenkin. Ja yksi NHL flashback Colin Fraserista, hyvin mielenkiintoista, ne teki sitten niinku 84 kokonaisuudenkin peräti. Huhhuh.
sitä varmaan, sille varmaan hyödynnettiin sitä pikamyyntitaktiikkaa, luulenpa näin. Eli oletusjoukkue Saksan Dell-liigassa ja siitä kultakorttinen versio. Tässä kun vielä on nämä muut erikoiskorttiversiot, tuosta Fraserin, nyt hän ei todellakaan sitä päässyt edes pisteelle, mutta Alex Ovechkin on tällä hetkellä paras kortti hutissa. No, hyökkäijän tasolla ainakin. Elikkä siellä 1, rovilla 87, pisteen 465. Kyllä. Ryan Suutari myöskin ihan eliitissä nousi nytten pelin parhaimmaksi leftin pakiksi ohi Scott Niedermayerin. Ja Marian Gaborik 8, se on kyllä nopea, se on hyvä. Sitten vielä Getzlaff 6, mutta se on vähän hitaampi taas, mutta se on muuten sitten ihan biisti. Ja Patrick Marleaukin yllättävän hyvä. Molemmat Gaborik, Marleau vaan 8-8 kokonaisuus, mutta silti molemmat aika hyviä leftin laitureita. Ja sitten vielä tuo Henrik Sedin, sitten tuli nyt toinen erikoiskorttiversio, nyt se vähän nousi sieltä, mutta kokonaisuus silti 8-9, niin siihen nähden niin aika huono hintalaatusuhde. Ja ne katsotaan sitten kohtapuoliin, mutta sitten on vielä tämä viikon joukkue tässä, missä on myös yhteensä 7 pelaajaa, josta on Movember-kortti. Aivan järkyttävää. Monesta ajasta alkaa olla jo toista erikoiskorttiversioa. Ja prosenteille pääsi parhainpana Kevin Chattinger. No se oli se viikon ykköstähti. Se on noin toistamisen jo viikon ykköstähti siinä bannerissa, kun sen oli siinä. Ja vaan yksi toinen pääsee alle 10%, se on Brent Burns. Eli ykköspakkipari on se, mikä tässä joukkueessa on oikeasti hyvä. Ei nää hyökkäät sinänsä. Kattokaa nyt herran jumala noita Daniel Sedinin pisteitä. 435,6. Ei pääse edes niinku prosenteille. Hutlive, 88 kokonaisuus. Siis järkyttävää. Siis se on... Kyllä tommoset pitäis se oli top 30%, sen mä kyllä muistan. Se oli kyllä aika brutaalia. Muuten... Vielä tuossa 13-16 välissä aika monta äijää. Abdelkader. Siis Abdelkaderilla nyt on tuolla 88 hutlille niin samanlaisia pisteitä kuin kaikki Claude Giroula ja Ryan Murray 14%, mutta itse asiassa niin. Eli siis alle 15. Eli se olisi niin kuin periaatteessa, niin kuin, että sit kannattaisi maksaa, mutta fiksu tuossa se Movemberin vaan sieltä, niin kuin minä. Martini vielä 16 ja Lue Eriksson 16%, en mä tiedä kannattaako niistä nyt sitten enää maksaakaan. Ja vielä 20 Kyle Okposo. Kattokaa nyt kuin huono tuo Okposokin on jopa. Jossain 20%, 88 kokonaisuus taas. Ja noin muut oli sitten enemmän tai vähemmän pullamössä. Siellä oli Jurko, oli niinku AHL Silver-kortti, 85 kokonaisuus ja pääsi pisteille. Se on kai nyt tuo Jurko on paras hopeakortti, mitä hopeapakoista on voinut, ostetuista hopeapakoista voinut saada. Parempi kuin Pirmark Bouchardinkin pisteet. Lulits on huono, Wissi on huono, maalivahdit on huonoja, et nois muille ei tee mitään. Tuolla oli Enstrandi 68 huti ulkopuolelta, joo. Siinä se. Ei mulla sen enempää näistä. Katsotaan statsit pikaseen, häivytään täältä ottamaan jotain yleisön kannalta mielenkiintoisempia videoita sitten, jos ette ole näiden huttien statsien pohjaa, niin sitten kokoelmavideoita myöhemmin tai muuta vastaavaa. Teiköhän tässä sitten, kun päättää palata vaikka tonne hutin online, niin tekee lisää MM-episodeja, niin tekee joku 2 viikkoa taukoa taas. Joo. En sitten tiedä. Muut erikoiskorttia. Ryan Getzlaff potki, 93 kokonaisuus. Bobrovski 91. Muistaa viime vuonnakin tästä Bobrovskista. Bobista tuli vaan jotain potkea ja samalla linjalla näytetään jatkavan. Niin siis eikö oikeet Kolumbus saisi yhtä kokonaista hyvää viikkoa kasaan. Ryan Sutterin potki 95. Luistelus kaikki 90. Nyt kun kunto ei boostaa, on aika hauskaa. Greg Anderson 91, eli näyttää pikkasen paremmalta kuin se huttikortti, mutta näinhän tää menee. Henrik Sedin 90, huikee 86 nopeus, jo. No, parempaa on kai sitten luvassa, mutta milloinkohan se pääsi se syvälle tasolle, niin siihen kyllä menee aikaa. Siinä vaiheessa se hinta on kyllä semmonen, että en tiedä mihin sitä voisi tunkea. Merkki paaluja. Gaborik sai 89 hutin ulkopuolella. Se on tossa silloin 94 nopeus. Näyttää erittäin makoisalta, mutta muistaa viime vuoteenkin nähden. Ai niin, tulihan silloin kaikki Movemberit enää. Alkaa olla jo pikkuhiljaa vanhaa ja kyseessä myöskin. 33 vuotta näyttää tossa ja muutenkin, niin nopeus tulee sieltä pikkuhiljaa alas näin. Luonnollisestikin. Jonain päivänä oli vielä tossa muutama vuosi sitten, niin aina nopein pelaaja.
niin kuin vielä NHL, NHL 14 vielä, jotenkin käsittämättömästi, 31 vuotta näytti silloin ikä. Ja se oli liigan nopein jo NHL 2007 vai 2008 olisiko ollut. No olihan siinä aika pitkä rupeama. Tää Lundqvistihan on vähän nyt semmonen, nyt kun aletaan näyttää tätä, niin ei tässä nyt oikein sinänsä mitään painoarvoa, kun ei tää nyt oikeesti kiinnosta sit taas kuinka moneen. Tästä nyt tulee näitä korttiversiot vaan lisää, sitten kohta helmikuun kohdalla, niin kaikki versiot mitä siitä tuleekaan, niin olisi 99 kokonaisuus. Mun pitäisi käyttää sitä maalivahdin ja sitten total overall, eli siis todellisen kokonaisuuden kulmakerrointa pitäisi käyttää. Tässä vähän derivoida, nyt kyllä et mene tuohon. Just se koeviikko oli. 91 Marlo, eli siis paljon parempi kuin tuo Gabor, mutta se johtuu sitten puolustustiedossa osu joku 89 täällä 92 vaan nopeus. Ovechkin sai just niin kovat pisteet nytten tähän 96, että siellä on nyt alkaa olemaan noita reaktiotaidot ja ranelaukauksen voima, jotka eivät enää pisteissä niitten muuttaminen ei näy sitten enää pisteissä myöhemmin, mutta nopeet kaksi ekaa korttiversiota ja sille nopea nousu sitten Ovechkin osalta kärkeen ohi kaikkien Crosbyen ja Stamkosten, kun niistä on vain yksi korttiversio tullut, mutta tästä onkin kaksi. Yllätytti tästä Fraserista 82, eli korttinäytti 84, eli tää on oikeasti huonompi kuin mitä kortti näyttää. Kyllä toi näyttää aika brutaalilta. 84, no just näin, eli siis suoraan sinne pikamyyntiosastolle, siis ihan ilman mutkia. Toi Boyeshan on jännä, tossa oli vielä noin junnut, mitä piti katsoa, mutta kun nythän EA tunki ton Brad Boyesin sinne junnulistalle, tossa noin silloin, kun ne tuli viikko sitten, niin toi Boyeshan, niin se on vapais pelaissa muuten niin kuin alkuperäisesti. Jotenka sitä ei oo, niin kuin se on sama juttu kuin sillä Jared Stahlilla, eli sitä nyt ei muuten saisi mistään, koska ne on piilotettu, pidätetty niistä paketeista ne jätkät siellä, niin tässä on sen legit statsi, tää ei oo siis se flashback, sillä olisi -4 kaikki, mutta tää oli se, mitä sieltä vapaista pelaajista pystyy kaivaa. Täällä pelaa sieltä, menee sinne vapaisiin pelaan, sieltä löytää vaikka mitä. Mut sitten aletaan katsoa noita viikon joukkueen pelaajia. Ensimmäinen on semmoinen kuin Louis Eriksson Bostonista, kyllä löytää aika nopeasti, on tossa 88. Ja ihan hyvä silleen, mutta kun se on lefti ja just noissa pisteissä menee aika paljon semmosia samantasoisia äijiä. Nopeus on vaan 90. Okei, kurinalaisuus 95, kunto 85, loistavaa, mutta muuten. Murray 88, 89 nopeus, 90 kurinalaisuus. Hetkinen. Nyt onko sillä oikeasti 87 kunto vai onko mä nyt vaan puustanut tän niinku huviksen, niin en minä tiedä. Siis nää statsit mitä tässä nyt näkyy, niin näille ei sinänsä ole väliä. Jos te haluatte nähdä ne ihan täsmälliset, mitä mä en oo sössinyt, niin menkää Hut Plazaan, joka lähtee tuossa muutaman päivän sisällä. Tai en mä tiedä milloin se tarkalleen tulee, mutta sitten niin varmaan jo seuraavassa viikon joukkueessa alan kunnolla promoomaan sitä, mutta kun on ne pisteet ei. Niissä ei oo semmosia hazardeja. Okei, Kadroilla oli, mä olin tehnyt sen Kadroille silleen alun perin, että kun mä laskin, että se oli 446.2, ne oikeat olikin 441.7, sen normiversio oli, että siinä on just 4,5 pistettä väliä. Mä olin jostain syystä aivopieruna ajatellut, että Gadroilla niinku sen normikortilla olisi jo +1 kaikki, niin mä pistin sille 4,5 pistettä lisää. Mä en edes muista, missä mielentilassa mä olin silloin, mutta no, suhteet oli kuitenkin oikeet, että ei siinä sitten. Kun miettii, että Applegator on marraskuussa jo 92, kunhan nyt Vesku-game menisi ohi tosta meidän silmiämme, niin miettii, että mihin mittoihin tämä voimahyökkää, jonka kurinalaisuus on jostain syystä jätetty niinkin hyväksi kuin 82, tulee pääsemään HUT 16 mitoissa. Toki Urkokin löytyy, se on Detroitin kokoelmassa, 85 HUT Live. Tungettiin farmiin, mä katsoin, sillä oli 3 pelissä 7 pistettä. Ei huono. Lucic HUT Live +2 kaikkia, sillä on 85 nopeus. Tuleekaan tästä samanlaista jotain defensiveä vuoden jengiä, sitten siellä on taas Lucic jollain 105 taklaamisella tungetta sinne, ja sitten sillä ei oikeasti mitään käyttöä, kun se on vaan semmoinen ihme klöntti siellä. Weiss, sitten on tullut 2 korttiversiota, jostain Dale Weissistä, HFC, ja nyt se on jo viikon jengi, sillä on yhtäkkiä 88 nopeus.
okei, 65 kurinalaisuus, niin voitte hylätä tän ihan täysin. Älkää ikinä ostako tätä, paitsi pikamyyntitarkoituksessa. Oppaus on semmonen jännä äijä, se on niinku mukamassa niinku hyvä, mut sit se ei oikeesti ookaan sit hyvä. Ja nyt kun tostakin näkee, 80 kunto vähän hirvittää, et kenen kanssa tätä pitäis peluttaa? Pistäis saman ketty, okei, kyllä tää saa paljon, hetkinen, tää saa enemmän pisteitä kuin Vörbata. Mut sit on movi. Onks Okposusta movi? On. Tästäkin on movi. Hetkinen. Okpous on movi. Taylor Halli. Sitten kaivas jonkun sentteri. Olisiko siinä jännä ketju sitten? San Joseen pakki numero 1. Brent Burns. 91 kokonaisuus. Täällä on 92 lämärin voima. 96 pituus. Ihan totaalinen biisti. Ja sit kun mennään pari pykälää tähän suuntaan. Aha, yksi pykälä vaan. Paul Martin tulee täältä. 89 nopeudella puolustavan pakin tontilta saisi hyvät kemiat, mutta ei niillä mitään väliä. 90 kurinalaisuuskin vielä ja näyttää makoisalta. Itse asiassa saa pisteet 439.9, eli tää on leftin pakissa aika hyvä. Pääsee ihan siihen just siihen Morgan Railin normikortin kantaan. Tässä viikon jengessä oli 3 San Josena ja Martin Jones, pullamössö 85, toki sekin Movember, jostain kumman syystä. Ne vaan tunki sen neljännen sitten Jonesille sinne, mutta täältä löytyy Shattenkirk 93. Kato vähän jää Pietro Rantelon jälkeen tässä pikkuhiljaa, mutta jo toinen hutlive ja toinen titteli viikonengin ykköstähtenä. Ja parempaa on luvassa, onko? Jos se loukkaantuisi tällä kaudella, niin kuin edellisellä. Oi voi, kun sitten oli Movember, niin ei voinut tulla sitä potkia siitä, että okei, Henrik Sedinistä tuli tietysti, mutta seuraavalle viikolle Daniel Sedinistä hutlive, sitten kun se poistui sieltä Movembereista ja Henrikistä Movember. No niin, just näin se menee. Piti vähän katsella näitä juttuja. Kyllä ne hyvin osas ennustaa ne EA-näijät siellä, että miten nää sommitellaan näijät. Että molemmista Sedinistä saatiin Movember ja näin oli. Että ei ne kauhean montaa äijää sitten niin sanotusti lobannut pois sieltä niin tietyistä erikoiskorttiversioiden paikoilta, vaan hyödynsi maksimaalisesti kaikki mahdollisesti saatavilla olevat järkevät, järkeen käyvät erikoiskorttiversiot, niin pystyivät lanseeraamaan ne kaikki tänne huttiin ja minulle lisää töitä ja teille lisää ihmeellistä katsottavaa ja paketien täydeltä rahaa omiin taskuihin. Siinä loppuun NHL-pelaajat, loput on, menee silleen, että sun loput 10 pelaajan menee varmaan jossain miinutissa. Bayliss toinen erikoiskorttiversio, joo, se on 70 jo nytte. 88 ketteryys. Pavel Saka 68, Pierre-Luc Dubois 62, Greg Shearer onnistuu myöskin nähtävästi naapurimaassakin 71, tänne näin. Toivottavasti tämä ei ole Bluesin historian viimeinen hutlive, mitä tullaan saamaan, vaan niitä voisi tulla jatkossa. Mitenköhän muuta, jos te mietitte, että jos Blues menisi konkkaan kesken kauden, niin mitenköhän tapahtuisi, niin kuin NRS pystyisi niin kuin yhä pelaamaan Bluesilla? Mutta eikö ne pystyisi vetämään ne oikeudet silloin pois niin kuin liikalta ja sitten peli menisi ihan sekaisin siinä, jos niitä pitäisi alkaa sitä vääntää. Ne ei ne sille asialle mitään jaksaisi tehdä. Länttä siis vaan tolle rannistolle tukun tuohta käteen ja sanoi, pidä pääs kiinni. Siis tarkoitin sitä yritystä, että jos ne yrittäisi vetää ne sen plussin pois tästä pelistä, vaikka ei nyt maa-alailla mitään piruja seinille, mutta kyllä me tietää, että se on ihan mahdollista kuitenkin. Niin hölmöltä kuin se suomalaisessa ekonomiassa oikein onkaan. Mihin mun piti mennä? Mun piti mennä tänne. Sinan Akdag heti tässä ekassa jengissä, koska Adler Mannheim alkaa aalla nähtävästi enemmän kuin Augsburg tossa. 68 hullu, 58 reaktiotaidot, 49 aloitukset. Mut silti, 84 nopeus. Mietin tätä Raimeria, nyt kun se on täällä jo 90 nopeudella. Että sit kun aletaan kevään tullen kattelee näitä muiden Euroopan tai sitten AHL niin vuoden joukkueita niin kuin viime vuonnakin, niin Raimer johtaa tällä kaudella Saksan liigan pistepörssiä, ainakin mitä kun viimeksi katsoin. Niin sit tulisi mieleen, että tämä äijä muuten tulisi olemaan aivan niin kuin sairaan nopeassa kunnossa sitten siinä versiossa. Toki täällä on 85 kunto, mut 64 kurinalaisuus. Voi miksi? Miksi? Ja viimeisenä Lino Marchini, 75. Onko tämän pituus oikeasti 183 nykyään? Se oli vielä viime pelissä, tämän pituus oli 170. Okei, ei siinä mitään, ihan jäi statsit.
oikeasti niinku harvinaista, että Sveitsin liigassa on oikeasti joku nuori sveitsiläinen, joka takoo pisteitä. Yleensä ne on joku vanhoja tai sitten on kaikki jotain, jotka ei todellakaan ole sveitsiläisiä, mutta kerrankin näin. Okei, siinä oli kaikki. Ei mulla sen enempää. Mä alan vaikka editoimaan noita kaikkia muita videoita, mitä tässä on ollut. Ja en oo ehtinyt editoimaan viimeisten puolentoista viikon aikana, mutta kohta editoin. Pitää nyt käynnistää semmonen videoiden tako kimara. Pitäis saada toi Makka Mestaruuteen sarja vähän edistettyä sen kanssa, tai siis ei se oo siinä joku... Kun ne matsit on tässä NR16 niin pitkiä. Verratkaa itse 15 PS3, no mitään. Yksi vaan valittaa täällä videoruudun takana. No en enää. Lopetetaan tähän näkemiin.